että mulla on tosi haikea fiilis siitä, että kun miettii tätä matkaa Kabulin, eli Afganistanin pääkaupungin raunioista, jossa liikkuivat talibanit panssarivaunuillaan, niin siitä nyt musta voi tulla ehkä Helsingin demarinuorten puheenjohtaja. Niin kun mietti tätä matkaa, niin mulle itselle niin kuin nousee karvat pystyyn, tulee kylmät väret, että miten niin kuin ihmisellä voi olla näin paljon ylä- ja alamäkiä. Mutta loppujen lopuksi mä oon kiitollinen siitä, että mistä mä oon tullut. Mä oon ylpeä siitä. Mä kirjoitin tota äskettäin siitä, että ihmisen pitää olla ylpeä siitä, mistä hän tulee. Mutta samalla pitää kunnioittaa sitä, että missä asuu ja niitä ihmisiä, jotka ovat ympärillä. Kyllä. Ja mä haluan kiittää sua, että sä pääsit tulemaan tänne. Kiitos. Ja oli tosi iso kunnia kuulla sun tarinaa ja toivottavasti onnea ja menestystä tulevaisuuden vaaleissa. Kiitos sulle, että mahdollistat oikeasti tällaista tavallaan niin kuin alustaa, että nuoret pääsee puhumaan itsestään. Tällainen tilaisuus tai tällainen podcasti niin kuin herättää mullekin joitakin ajatuksia, joita mä en ole niin kuin tähän päivän mennessä niin kuin pystynyt miettimään. Niin kiitos sulle siitä ja toivottavasti menestyt elämässä. Kiitos. Ja toivon sulle kaikkea parasta. Ja halusin vaan sen verran sanoa, että jos ihmiset haluaa lukea musta ja näin, niin mun Instagram on mr.rahim.alizada. Ja Facebook löytyy nimellä Rahim Alizada, johon mä kirjoitan kaikkea mun mielipiteitä välillä kuvien kerran. Joo, se oli hyvä kuva ja hyvät kirjoitukset. Tykkään todellakin. Mä itse tykkään. Kaikki noi somet ja tällaiset löytyy sitten tästä linkkiä alhaalta. Että joo, ja sitten kiitos kaikille, jotka ovat olleet mun matkan aikana tukena ja ovat auttaneet mua eri tavalla. Yes, se oli tässä, bro. No niin. Kiitos. Kiitos sulle. Kiitos. Kiitos Rahim, kun jaoit tosi henkilökohtaisen tarinan meidän kanssa. Ja onnea ja menestystä tuleviin kuntavaaleihin 2021. Muistakaa äänestää. Peace!